Contei kokeilee tämmöistä uudenlaista kiertotalouden ekosysteemiä, jossa erilaiset ajoneuvot ja tässä tapauksessa robotti pystyy kuormaamaan erinäisiä sovelluksia. Ne voi olla melkeinpä mitä mielikuvitus tuo mieleen. Tässä tapauksessa me on valittu tämmöinen roskisten siirto ahtaista paikoista lähemmäksi pääkatuja. Robotti voi tuoda jätehuoltoalalle uudenlaista viihtyisämpää teknologiaa, sanotaan näin. Esimerkiksi yöaikaan niin kolinat vähenevät ja samalla kustannustehokkuus niin vähentää meidän veroja. Ratkaisusta on montakin hyötyä, mutta otetaan vaikka tämä tehokkuus ensimmäisenä asiana. Tämmöinen älykkäämpi esimerkiksi robotiikka tässä tapauksessa tuo väistämättä säästöjä energiakulussa. Contei kehittää ekosysteemiä, joka perustuu yhteisiin rajapintoihin niin, että eri moduulit kohtaavat toisensa, ajoneuvot ja erilaiset käyttösovellukset. Conteille on Automat-projektista ollut sellaisia hyötyjä, että me on saatu nyt vihdoinkin kokeiltua, sanotaan proof of concept hienosti. Sitten me on saatu nyt hienoja yhteydenottoja ympäri maailmaa, Ranskasta, Italiasta ja saatu tekniikkaa vietyä pidemmälle. Esimerkiksi Metropolian ja HSY:n kanssa on ollut tiivistä yhteistyötä.